Kiitos paljon. Tämä on sillä tavalla ollut mielenkiintoinen päivä, että yleensä kuulee semmoisia ristiriitaisia tai toisistaan poikkeavia puheenvuoroja, ja monesti on tämmöisessä tilanteessa, että jos on loppupuheenvuoro, niin vähän semmoinen, että miten tässä voisi diplomaattisesti lopettaa, mutta tänään ei ole sellainen tilanne, vaan tämä on helppoa sen takia, että te olette kyllä hyvin yksimielisiä ja olette tuonut esille tämän tarpeen, että tarvitaan tai kukaan ainakaan uskaltanut nostaa kättä, että on eri mieltä siitä, että tarvitaan tämmöistä omakielistä orientaatiojaksoa. Ja mä haluan nyt ihan tämän yksityiskohdan tästä sanoa, kun Neksu yllätti mut siinä ja kysyi tästä tervetuloa Suomeen oppaasta ja sen jakelusta, niin meidän kotouttaminen.fi-verkkopäätoimittaja Helena Torkko laittoi viestiä, että sanon nyt siellä vielä, että ei nyt väärää käsitystä, niin mä sanon nyt heti, että lakisääteisesti maistraateissa, Migrissä ja Suomen lähetystössä jaetaan tätä opasta. Ja syy on se, että painosmäärät on suhteutettu näihin lupien määriin, mutta että tämä ei ole mikään semmoinen pysyvä tilanne, eli tästä just keskustellaan, että voitaisiko sitä jakaa vähän laajemminkin, ja sitten näitä saa kyllä sitten tilata kotouttaminen.fi-sivulta, ja ne sitten maksaa, mutta näissä kolmessa viranomaisessa niitä jaetaan, ja niitä on, että voi sanoa kaikille, että siellä niitä on, mutta se mitä mä itse nostin esille, esimerkiksi neuvolaa ja monta muutakin viranomaista, niin tulee varmasti teillä mieleen, niin olisi ihan hyvä, että ne olisi jaossa. Mutta tässä viimeiseksi nyt kysyttiin just sitä, että kuka järjestäisi tällaista koulutusta, niin se on nyt meidän keskusteltavissa tässä, että mehän tehdään koko ajan yhteistyötä, tiivistä yhteistyötä opetus- ja TE-hallinnon välillä ihan koko ajan tehdään. Ja sieltä Tampereelta sanoit, että miksei Kela ja maistraattikin voisi olla täällä, ilman muuta voisi olla täällä. Mutta sitten kun tässä on nyt kaikki te puheenvuoronpitäjät oikeastaan teette jo tätä työtä, niin se on, mulle se on ihan sama, vaikka me kutsuttaisiin TEMistä kokoon porukka tai kuka tahansa, tai Ruskasen Laura tai muuta. Et pääasia, että tämä kattaa koko maan, että tämä ei ole vain pääkaupunkiseutukeskeistä, että on ihan perusteltu pelko se, että jos on pienistä kieliryhmistä kyse, tai on vähän siis asiakkaita aina kerralla, että saataisiin sillä tavalla, niin kuin sanoit näistä tästä yhdenvertaisuudesta, niin se on semmoinen asia, mikä meidän pitää ottaa huomioon. Mutta senpä takia siinä on nyt varmaankin niin, että ei voi olla silleen, että sitten tehdään vaikka vaan työvoimakoulutuksena. Että niin kuin Oulusta sanoit, että teillä on se, että voi sitten sekä niin kuin kunnan puolen asiakkaat tai TE-toimiston asiakkaat tulla sitten samalle kurssille, niin silloin saadaan kieliryhmä täyteen. Että kyllä meidän täytyy varmasti järjestää tämän kokoisessa maassa kuin Suomi, niin silleen ne meidän palvelut, että sitten riippumatta siitä niin kuin, että mistä se toimeentulo tulee, onko ihminen työttömänä tai saako hän toimeentulotukea tai onko hän vaikka tänne tulee ulkomaalaisen työntekijän puoliso tai kansainvälinen opiskelija, niin se on ihan totta, mitä täällä moni sanoo, että kaikille, ei vaan kiintiöpakollisia, vaan kaikillehan tämmöinen niin kuin omakielinen tietous siitä, että miten täällä toimitaan. Ja se on ihan totta, että vaikka tulee tuosta ihan naapurimaasta tai Euroopasta, niin kyllä täällä moni asia tehdään eri tavalla kuin sit sieltä lähtömaasta, että on kaikille hyödyllinen. Ja mä oon hyvin iloinen, että tää on nyt kotona Suomessa on Euroopan sosiaalirahoitteinen hanke, valtavan iso hanke, valtakunnallinen hanke, että tässä on nyt just tehty semmoista, mitä pitääkin, eli kehittämistoimintaa, jota nyt tavallisin budjettirahoin ei ole ollut resursseja tehdä, niin tässä on nyt sitten tehty semmoista työtä, ja olen iloinen, että pakolaisapu ja muutkin järjestöt on tässä ollut aktiivisia, niin mä oon ihan valmis keskustelemaan siitä, että kun just sanoit siitä, että pian pitäisi tehdä, niin sopii oikein hyvin, että on tämmöiset standardit. Mutta mulle jäi tämä, mikäs tämä oli tämä termi, kevyempi opettaja. Tämä oli mulle tämmöinen uusi termi, että siinä kun Laura luetteli niitä
niitä kriteereitä, että sitten kun että kouluttajan pitää osata aika paljon ja olla aikamoinen monitaituri, kaikkea mahdollista, niin miettii, että kuka siihen pystyy. Niin sitten jos voisi miettiä, että okei, että on tämmöisiä kouluttajia, jotka osaa hyvin paljon asioita, mutta voisi olla niitä kevyempiä opettajia sitten siellä kanssa, että ettei se sitten jää siitä kiinni, että on niin korkeat kriteerit, niin paljon pitää osata, että ei saada sitten ketään niin kuin tämmöiseksi kouluttajaksi. Ja se vielä, että sekin on varmaan nyt harvinaisen selvää meille kaikille, että tulkki on eri asia, tulkin työ on haastavaa ja tulkin työ on semmoinen, että siinä pitää tosiaan niin kuin se kaikki yrittää, se tieto, mitä niin kuin puolin ja toisin välitetään. Mutta sitten tämä kouluttajan tehtävä niin on omansa, ja siinä tarvitaan vähän erilaista osaamista. Ja mä sanoisin nyt näin, että mun mielestä tässä on niin paljon tehty, ja mitä nyt olette tämän aamupäivän aikana kertonut, niin mä luulen, että tämä homma nyt vaan hoidetaan yhdessä. Kiitoksia.